nyt on valtuutettujen tekemistä aloitteista. Tauriainen. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut. Nyt pitää lainata hieman kansliajohtaja Jukka Vilenin aiemmassa yhteydessä lausumaa lausuntoa, että onhan tämä perin kummallista, koska vuonna 2016 perussuomalaisten valtuustoryhmä on tehnyt aloitteen ja se edelleen on vastaamatta keskeneräisessä aloitteessa. Valtuustoaloitteessa kyseltiin näiden luottamushenkilömaksujen perään ja niihin liittyviin maksatuksiin ja kirjaamisperusteisiin. Ja tämä aloite tehtiin 12.12.2016. Ja kaupunginvaltuusto on käsitellyt tätä asiaa viimeksi 9.4.2018 ja päättänyt kiirehtiä henkilöstöpalveluiden lausuntoon tähän asiaan liittyen. Että kyllähän tässä niin ihan hyvällä mallilla ollaan toisaalta, koska nythän eletään 2020 vuotta, että ehkä hyvällä tuurilla saadaan tähänkin perussuomalaisten valtuustoryhmän tekemään asialliseen aloitteeseen vastaus vielä tällä valtuustokaudella, jos hyvin niin käy. Että mä haluaisin nyt kuitenkin kysyä, en tiedä olisiko se kaupunginjohtaja vai onko se kansliapäällikkö itse vastaamaan tähän kysymykseen sitten, että onko tämä nyt semmoista hyvää hallintomallia, mitä me täällä Kemissä harrastetaan 4 vuotta. Kiitos. Eikä se varmaankaan ole hyvä hallintotapa, ettei saada vastauksia. Niin. Onko, en jaksa palauttaa 4 vuoden takaista asiaa mieleen, niin oliko näistä luottamushenkilöpalkkioista tämä aloite? Ei, puheenjohtaja, ei ollut näistä palkkiosta sinällänsä, vaan siis kysymyksenä siitä, että miten ne kirjataan näihin miten mä nyt sanoisin, tositteisiin ja sitten ne sanamuodot siinä ja sitten se, että kelle siitä tulee sitten tietotta. Aiemminhan oli käytössä semmoinen käytäntö, että valtuustoryhmän puheenjohtajalle tuli näistä sitten tieto, että kuka on maksanut mitäkin tai näitä luottamushenkilömaksuja ja nykypäivänä siitä ainakaan meidän ryhmälle ei tule minkäännäköisiä tietoja. Aikaisemmin tuli tämmöinen koontijuttu, kuka mitäkin maksoi ja sitten se kirjaaminen, onko se palkkio vai palkka, niin siinä on epäselvyyksiä, että sitä tulkitaan eri tavalla eri paikoissa. Onko se palkka vai palkkio? Nyt täytyy kyllä sanoa valtuutettu Tauriainen, että en ihan nyt pysynyt mukana tässä, että puhutaanko nyt palkkioista vai puolueveroista, kun en tunnista, kun olen itse ollut aikaisemmin ryhmän puheenjohtajana, että olisi tullut mitään. Että mistä nyt minä en tätä hoksaa, että voitko vielä selventää? Kiitos. Niin, voi selventää sen, että siis juurikin nämä luottamushenkilömaksut, voi nostaa vielä oikein ylös tästä kohteliaisiin tapoihin kuuluisi. Luottamushenkilömaksuista, mitä me, vapaaehtoiset puolueverot niin sanotusti. Vapaaehtoiset puolueverot. Siis puolueverosta? Niin, kyllä. Mitä jokainen ryhmä maksaa eri prosenttien mukaisesti, eikö niin? Se vaihtelee eri ryhmissä. Se on sivuseikka. Niin, ja tarkoitat nyt sitä, että niin kun... Miten ne kirjataan sitten, miten ne tulee sitten kokouspalkkioita, sitähän tulee semmoinen koonti, joka mullekin tulee sähköposti. Ennen tuli kirjeellä, mutta nykyään se tulee sähköposti. Niin tulee se oma henkilökohtainen. Henkilökohtainen palkkio. Kyllä. Ja sitten se, että mitä siinä lukee, niin sehän on niin epäselvä. Ja toinen asia on sitten se, että ennen tuli tämä koonti kaikista valtuustoryhmään kuuluvista ja nykyään sitä ei enää mulle tule. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja osaa nyt tähän vastata. Valtuutettujen tulee, jos pyytää katseesta. On pyydetty. Tulee kunnallisjärjestön nimetä kaikille. Ja 4 kertaa vuodessa, kun maksetaan kokouspalkkaa. Ei tule pyytänyt. Niin puheenjohtaja, jos tuohon vielä saa jatkaa, niin siis tässä tapauksessa on ryhmän puheenjohtaja ja kunnallisjärjestön puheenjohtaja on allekirjoittanut, että ei ole niinku tippunut ja on niinku vedottu siellä sitten siihen, että niin järjestelmä on tämmöinen, että sitä ei voi korjata, koska järjestelmä. No, laitetaanpas tämä nyt kansliaan hoidettavaksi ja sillä tavoin, että eikö se nyt voi mennä automaattisesti kunnallisjärjestön puheenjohtajalle se, kuinka paljon on puolueveroa maksettu. Sopiiko näitä kanslialla, laitetaan tämä nyt tästä näin hoidettavaksi? Niin ei tuo kovin vaikea asia ei pitäisi olla. No ei ole.
Eli sopinee näin. Sonntag. No, puheenjohtaja, oikeastaan tässä tulikin selväksi, mä olin vähän hämmentynyt, kun Tauriainen sanoi, että valtuustoryhmien puheenjohtajat sai jotakin koontia, mutta sai 3. kautta puheenjohtajana, en ole kyllä mitään koontia koskaan nähnyt, mutta jospa se hoidetaan nyt sitten se asia kuntoon. Siis niin kuin esititte kanslian kautta. Joo. Ymmärsin näin, että tämä menee omalle kunnallisjärjestölle, että kukin kunnallisjärjestö saa omistansa, että ei nyt lähde kaikkeen Tietenkään kaikki. Nimenomaan kunnallisjärjestön puheenjohtajalle. Tämä on niin se käytänne ollut ja on, mutta pitäisi. No hetkinen, ekoremumitari. Mä olin just vaan itsellä tarkennuksella, Okei. että se on niinku ryhmä, Joo. että jos tietoa sillä lailla, niin saadaan muiden ryhmien. Joo, kyllä. No niin, tosiaan. Hyvä. Kiitoksia ja nyt sitten tästä päivästä lähtien on tämä käytäntö, että huhtikuussa kun tulee palkkiot maksuun, niin lähtee kunnallisjärjestöjen puheenjohtajille tietoa.